No niin, tehdäänpä testi, kuinka puristetulle laadulle, kuin luja se on. Eli arvostan tämmöllä suhteellisen terävällä veitellä meisellä, vaikka sinne. Eli kuinka puristettu laatta on sama materia kuin siitepinta. Tässä on lasitetusta laatasta kysymys. Tarvittaa tuosta kiinni polovella, että pystyy raapaseen kunnolla. Otetaan vielä viila. Tämmönen jämä. Mutta lujempa tarvitsee. Ainoa, joka siihen pystyy, on timanttiterällä oleva leikkuri. Kokkelenpa, miten se leikkaa. Saisin tuohon toista päässä, niin se leppi leikata, kun se on levimpi. Särkynyt vaatteri. Katsotaan, meneekö se halki. Yöllä käydä vähän vaikea, kun tuolla pitää hiputtaa kameraa, mutta eiköhän se tuosta onnistu. Nyt se teki naarmusin keskelle. Ja sitten painautus. Näyttää, että menee rikki. Uutetta, kun tuolla tuolta puolella. Kata, oma leikkuri on jo kohta. Aika tehnyt tehtävässä, niin on niin paljon leikattu. On se lujaa. Eli terä oli liian huono. Näitä vaihtoteriä näin saa. Tämmönen tappaus. Luulisi kestävä autotallasta.